Minä toimin liikunta- ja kuntoutusalan yrittäjänä Helsingin ydinkeskustassa nyt jo 8. vuotta. Minulla on Suomen ensimmäinen ja ainut PowerPlate-studio Helsingin keskustassa, jossa ohjaan, kuntoutan ja urheilen asiakkaiden kanssa sitä PowerPlatein värähtelyä hyödyntäen. Eli kaikki mitä siellä tapahtuu, kaikki kehon huolto, jumppa, kuntoutus tapahtuu PowerPlate-laitteen päällä tai ainakin osittain sen päällä. PowerPlate on maailman paras kuntoutus ja lääkinnällinen laite itse asiassa. Heillä on siihen se sertifikaatti. PowerPlatein kolmiulotteinen harmoninen värähtely on se koko juju. Eli se nimenomaan se harmoninen värähtely aiheuttaa sen, että pystysuora värähtely aktivoi tahdosta riippumattomia lihassupistuksia. Ja vaikka sä olisit kuinka huippu-urheilija, niin sun lihakset supistelee maksimissa 2 kertaa sekunnissa. Kun sä nouset pleitille, niin se on 30-50 kertaa sekunnissa. No ehkä suurin ponnahdus oli tää suuren suomalaisen kuntosaliketjun kanssa syntynyt yhteistyö. Me ollaan aina vähän pienempää yhteistyötä tehty, mutta nyt lähti sitten vähän isompi projekti käyntiin. Mindfulness on auttanut mua niin kuin stressaavissa tilanteissa rauhoittua ja kuulostella vähän enemmän itseäni, että missä meen ja miten mä voin. Ja sitä kautta myös oppinut vetää yrittäjänä paremmat rajat asiakkaita kohtaan. Mä sanoisin, että mä olen aikuistunut yrittäjänä. Se olisi ehkä se, mikä kuvaisi sitä. Mä osaan valaista yrityksen eri toiminta- ja osa-alueita vähän fiksummin, ehkä sanoisin. Et ennen se meni pelkästään vatsan kautta ja tunteiden kautta, ja nyt mä osaan myös vähän pysähtyä ja pohtia, että onko tämä nyt järkevää, tekeekö tämä mun yritykselle hyvää, onko tämä se, mihin mä haluan mennä, ja pystynkö minä siihen, niin kuin miten mä itse jaksan ja voin. Minä olen itse asiassa jatkuvan kehityksen suhteeseen, niin kun mä olen alkanut viikoittain katsomaan sitä mun yrityksen toimintaa ja katsonut, niin kun, että mitä on tapahtunut viikolla, mihin mä olen mennyt, mihin mä haluan mennä, mitkä projektit mä priorisoin ja mitkä pitää jättää nyt tällä hetkellä esimerkiksi odottamaan, kun ei vaan resurssit riitä. Juuson valmennus on just tukenut sitä minun kehitystä yrittäjänä siinä yrityksessä. Ja mä sain sieltä ihan hirveästi työkaluja, jotta mä voin arjessa peilata sitä, mitä mä teen. Ja miten se vaikuttaa asiakkaisiin ja miten se loppupelissä vaikuttaa siihen yrityksen toimintaan. Että mä sanoisin, ja hyvin semmoisilla helpoilla, yksinkertaisilla työkaluilla pystyn niin kuin päivän keskellä päivää pysähtyä ja miettimään, onko tämä nyt fiksua, onko tämä nyt se, mitä mä haluan, tukeeko tämä nyt sitä, miten mä vien sitä projektia eteenpäin. Asiakasymmärrys, siinä opin paljon taas omasta kulttuuritaustasta, että pysähdyin ja pohdin, että kun saksalaisena ehkä kuulen asiat eri tavalla tai tulkitsen eri tavalla, niin että lähestyn asiakkaita ehkä vielä vähän varovaisemmin ja kuuntelen tarkemmin. Mä oon semmoinen hölöttäjä, niin välillä pitää sitten vähän jarruttaa ja kuunnella. Et siinä mä huomaan, että on tapahtunut kehitystä ja on kotonakin saanut palautetta sen suhteen. Ja sitten innovointityöpaja oli aivan huikea. Sieltähän tuli 1 000 000 ideaa, jotka nyt sitten on mun unelmakartalla eri projekteina, mutta kun kaikkea ei voi yhtä aikaa toteuttaa, niin aloitetaan yhdestä. Mä sanoisin, että oikeaa verkostoa ei ole syntynyt, mutta mä oon oppinut teidän kautta, että apua ja tukea yksin yrittäjyyteen saa. Ja sitä saa Suomessa aika hyvin, jos tietää mistä hakee. Et se, että mä oon nyt esimerkiksi teidän sähköpostilistalla, niin sieltä tulee niin paljon semmoisia ideaa ja erilaisia koulutuksia ja semmoisia, mistä voi niin kuin katsoa sitten, vaikka olisi niin kuin se yksin yrittäjä, mä vihaan sitä sanaa, mutta vaikka olisi niin löytyy kumminkin erilaisia mahdollisuuksia kouluttautua tai osallistua
työpajoihin ja sitä kautta saada sitä vertaistukeekin.